Uusi päivä on jälleen alkanut Turussa, maamme vanhimmassa kaupungissa. Työnhakkaajan, puuseppämestarin ja väkivahvan sotamiehen yhteistaidollisena hankkeena Turun linna alkoi kohottaa muurejaan auran kupeelle. Eteen ilmestyy aikoinaan rahvasta pöyhkeästi kohdellut Klaus Fleming, ikuiseen lepoon päässyt karski käskynhaltija, jota Kaarle Herttua häpäisee vainajan lesken ja tyttären järkytykseksi. Tästä miehestä, Pietari Brahesta, joka 1640 perusti Suomen ensimmäisen yliopiston Turun maineikkaan akatemian. 1919 työnsä alkanut uusi Åbo Akademi on paljosta kiitollinen menneitten sukupolvien uurastukselle. Turkulaisille Aurajoki on kautta vuosisatojen merkinnyt elämää niin rauhan kuin menneitten aikojen ahdinkojenkin päivinä. Aivan kateeksi käy kunnon turkulaisia katsellessamme heidän avaraa rantaravintolaansa, missä ruokatunti on 2 verroin tehokkaampi. Turku ei ole kuitenkaan menneisyyttään esimerkillisellä tavalla vaaliessaan unohtanut nykyajan vaatimuksia. Se on voimallinen kaupan ja teollisuuden keskus, työn ja toimen paikka. Joen juoksu vie katseen suurille telakoille, tapaamme maailmanmeret kyntäneen Suomen joutsenen, joka nykyisin oppilaitoksena kasvattaa uutta merenkulkija-ammattikuntaa. Ovathan Turku ja laivat aina kuuluneet yhteen. Tekniikan jättimäistä voimaa, symbolisoiden Auran kaupungin yritteliäisyyttä ja rakennushalua. Se on punaiasta.